Merikarvia-lehden päätoimittaja kirjoitti Satakunnan Kansan kolumnissaan, että Merikarvian nuorten nollatyöttömyys on sensaatio. On helpompi löytää kadonnut kolikko puolukkametsästä kuin kunta, jossa ei olisi nuoria työttömiä. Mielenkiintoni heräsi, että onko tosiaan näin, sillä aluksi en löytänyt vahvistusta tilastoista. Naapurikunnassa Kristiinan kaupungissa tilastojen mukaan näyttäisi menevän paremmin kuin Merikarvialla. Niin, en tiedä. Onko täällä sitten riittävästi työpaikkoja, että kaikille löytyy mieleistä tekemistä, koska tiedän montakin paikkaa, tuttuja joilla on yrityksiä ja muuta, niin on vaikea löytää työvoimaa kuitenkin. Että. Niin, ja päteekö täällä se, että kyllä me omistamme huolenpietää, että se voi olla kans yksi semmonen, niin. Jos sä ajattelet, että täällä on semmoisiakin perheyrityksiä, mitkä on pyörinyt pitkään ja sitten on ne omat mukulat ja sitten tulee ne naapurin mukulat tai ne parhaat kaverit, niin kyllä ne aika äkkiä töitä saa, että ei ne ilman jää. Ja sitten tietysti, kun täällä vähemmän on noita kouluja, että kun täältä lähdetään muualle, niin helposti jäädään myös sinne, että ei jäädä työttömäksi tänne. Ja Kristiinan kaupungin naapurissa Närpiössä tilasto näyttää vieläkin paremmalta. Närpiössä har vi många företagare. Alltså vi har vi är en företagande bygd. Alltså vi har stora anläggningar med växthus. Här kan jag inte säga att där anställs inte så många närpiössbor, men det finns ju ägare och vi har många såna. Lite de här lättare jobben finns där som ungdomarna kan ta emot också. Att man inte kanske kräver så mycket utbildning för. Och kommun går ju, Närpes stad har ju gjort ett lysande fjolår. Vi gick väl 6 miljoner på plus. Och Närpes stad anställde ju många inom skolor, dagvård, åldringsvården. Så här, många förutsättningar. Vi har väl kanske mera större problem att hitta arbetskraft. Nej, att ja, många förstås ungdomar kanske flyttar, bara studerar utifrån Närpes, som man går i högskola eller yrkeshögskola, så flyttar man bort och många lämnar på vägen. Palataan Merikarvialle. Ilmeisesti Merikarvian kunnanjohtaja oli nostanut nollatilaston esiin yhdessä tapahtumassa. Ja toimittaja oli kirjoittanut siitä. Kun sitten louhin tarkemmin tietoa, niin kyllä. Löysin nuorten nollatyöttömyyttä hetkittäin. Esimerkiksi 2022 tosiaan kolmena kuukautena Merikarvialla on ollut 0% nuorisotyöttömiä. Ja toki niin, onhan se siis se ollut hieno asia meille, että siellä on niitä 0% kuukausia. Mutta on myös, niin kuin näkyy sitten kaikkien erilaisissa tapauksissa tai yksilöiden niin kuin tilanteessa sit se, että osalla saattaa olla hankalakin löytää töitä. Ihan sanotaanko tällainen esimerkki, että asuu kauempana, ei ole ajokorttia, niin kovin helppo ei ole siinä vaiheessa sit löytää töitä. Mutta totta kai niin kuin on näitä hankaluuksia sit siinä työnhaussa myös, mutta voidaan samalla olla iloisia siitä, että meillä on myös näitä niin kuin tilanteita, että ollaan oltu 0% siinä. Nuorisotyön merkitys nousee esiin myös Pohjanmaalla, kun puhutaan nuorisotyöttömyydestä. No, mä sanoisin niin, että tämä meidän etsivä nuorisotyö ja tämä nuorten työpajatoiminnan takia, mehän otetaan heti koppi niistä nuorista jo, kun he ovat koulussa tai keskeyttämässä koulua. Mutta että kaikki se hyvä työ, mikä tehdään, että kyllä se näkyy tulostakin.